Morjesta päivää vaan kaikille. Se olisi niinku vappu tässä käsillä ja tarkoitus olisi sitten vappu kruisaluauto tässä kateella hallilla. Huomista varten käyttökuntoon, kruisalukuntoon. Kerrankin olen ajallaan, etten ole sitten niinku sinä vappupäivänä täällä toteamassa, että jaha, akku on sitten tyhjä tai jotain muuta tämmöistä klassista. Tarkoitus olisi toi Mustangi katsoa, että siinä on kaikki kunnossa huomista varten. Musta AMG Mersu vielä jätetään tällä kertaa talviteloille. Taisi ajaa viime kesänä Mersulla ehkä joku 1000 kilometriä. Mustangilla sama juttu. Mustangin tankkasin 2 kertaa, Mersun taisin jopa kerran tankata. En enää kyllä hirveästi tuu ajettua, eikä näillä meikäläisen V8 fiilistelyvehkeillä kyllä varmasti maailma kuolledu, ei yhtään mihinkään. Nämä on enemmänkin tosiaankin fiilistelyvehkeitä. Tarkoitus on tosiaankin katsoa, että tuossa on kaikki huomista varten kunnossa ja tässä sitten tämä video aihe. Eiköhän aloitella. Toivottavasti huomenna ei tule lunta. Jeps, tämmöstä meininkiä. Joo, tosiaankin akku on ollut tässä ylläpitolaturissa ja siellähän näyttäisi olevan jollain tavalla ihan järkevät volttilukemat, eli just ihan sitä mitä pitääkin. Ja jäähdytysnestettäkin näyttäisi olevan. Ja mitäs muuta? Ohjaustehostimessa on nestettä. Pitäisiköhän meillä katsoa, onko tuolla motorissa oilia. Onpas pitkä tikku. Pitkä on kyllä tikku. On se ainakin märkä se pää siellä. No, siellä on joka tapauksessa öljyä. Yes. Tämmönen. Pitäisiköhän meidän kokeilla lähteekö se käyntiin. Sitten jännitetään, että miten kauan taas kestää öljynpainepallon sammuminen. Jahas. Semmosta. Siellähän valo jo lupaavasti palaa. No niin, tässä pitää muistaa painaa sitten tätä vasemman puolesta poljintaa, että tää lähtee käyntiin. Lupaavasti ainakin pimputus alkoi täällä. Ai että. Tätä sitä on talvi sitten odoteltu. Katsotaan mitä tapahtuu. Olisikohan sillä bensapainet kohdilla. Katsotaan miten käy. Siitähän se hörähti käyntiin. Eikä mitään ylimääräisiä valojakaan jäänyt palaamaan. Aika jees. Eikä täältäkään nouse mitään savua. Savua tulee oikeasta paikasta. Kyllä. Ääni kuuluu kun on käynnissä. Tämmönen laite. Siitä se rupeaa pikkuhiljaa vähän vaimenemaan. Niin, tämmöiset vanteet olisi sitten tuohon Leafin kesäksi tarjolla. Laitetaanko alle vai mitä tehdään? Ainakin erottuu tässä parkkipaikalla, kun on tommoset vanteet. Siinä se V8 hyrskyttää. Niin, tämähän on jo ihan edistyksellinen V8. Ja tässä on kannen yläpuoliset nokka-akselit. Ei ole vanhan liiton tönärikoneetta. Aikamoista high-techia näin niin kuin amerikkalaisen autoa.
No sentään jäykkä perä tässä on, että ei nyt sentään ihan kaiken maailman nykyaikaisille humputuksille on annettu niinku periksi. Semmonen. Joskai meidän kokeilla tää ajaa tuohon ulos. Hörhöti. Joo, kai se vähän niinku tää tarkoittaa sitten sitä, että on niinku kesä. Ainakin toivottavasti. Pitäisikö aina katsoa, että toimii tässä valot ja vilkut. Joo, edessä näyttäisi vilkuttavan hyvin. Ja takana sama juttu. Jee. Jahas, olisiko se vähän niinku soundcheckin paikka? Olisiko se V8 soundcheckin paikka? Miltä se V8 kuulostaa, kun se V8 laulaa? Kokeillaan ja kuulostellaan. Sitten veto pitää hävitä aivan yllättäen. Ups. Pitäisikö se vielä kerran kokeilla? Semmonen V8 äänimaailma. Kai se on nyt sitten semmonen tilanne, että kesä on virallisesti avattu. Hyvää vappua kaikille! Ei muuta kuin seuraava video. Moro!